huomenta. Itsenäisyyspäivä. Ja ei kun pajalle. Näytän tässä yhden jutun. Mähän sain lahjaksi tämän pippurimyllyn sieltä. Ruovedeltä. Sain nyt luvan kertoa, kuka niitä tekee. Minä tilasin sitten, halusin maksaa siitä ihan niin, että rosepippurimylly. Että olisi vähän punertava, kun rosepippuri on punaista. Niin. Tässä on nyt. Tuli. Että Tapsan puu Ruovedellä on se firma, joka tekee noita. Ja on minusta aika hyvä lahjaidea kyllä, niin kuin jos yhtään joku ruokoa laittaa. Niin nyt kun on joulu tulossa, niin sitähän voi antaa ideoita vaikka minkälaisia. Niin kuin, että sen mukaan, kelle se on mänössä. Mm. Että pankeihan tilaten sitten niin. Hyvä on tuossa tuo koneisto oikeasti, niin se on ihan viimeisen päälle hyvä. Ja tuosta kun pyörittää, niin saapii hienompaa tai karkeampaa. Itse en muuten tiedä tuosta, kun aikoinaan etin kaupasta rosepippurin myllyä, kun kaikkia muitakin pippureita on valmiina myllyssä, niin sitä ei ole missään. Mutta minä tykkään sen mausta ihan hirveästi, niin minä haluaisin ainakin kokeilla, että minä jauhan sitä. Ja kyllä se jauhautuu, mutta ei se mä semmoiseksi ihan jauhoksi, että se menee enempi vaan niinku pieniksi palasiksi. Ja sehän liukiikin, niin kun on kastikkeessa, niin se on jonkun aikaa, niin sehän melkein häviää sinne. Että jossain ravintolassa se on ihan ulkonäköisyistäkin, se piristää annosta ihan niin kuin puolukat, niin se rosepippuri, mutta on siinä myös makua. Mutta jos se nyt ei pelitä tuossa, minä vaan tuohon jotain muuta, vaikka karkeata suolaa. Tämä musta pippuri on kyllä huikea hyvä ollut. Se kyllä jauhautuu ihan niinku jauhoks. Mutta joo, pajalle. Perseen, mitenkä asennusvideo tässä jo tein, kuule, ja ei ollut kamera päällä. Mutta ei ihan turhaan puri tämän muovit, tuommoiset muovipaneelit, kun tämä mutteri oli löysällä. Minä kiristin kyllä sormilla, mutta on se vieläkin löysällä. Tuolla on muuten välje. Näissä on se tyyppivika, että väljennöityy akseli. Sitä vähän tuollakin. Pitää ottaa avain tuosta. Mikä se on? Onko se 19? 18? 18, niin minä otin ensin kätteen 18 sen, mutta sitten ajattelin, että ei se nyt voi olla 18. Näköjään voi. Pitää kokeilla, pyyhkäsöikö se nyt, että kääpikö se niinku, jääkö se oikein se asentoon tuolla. Oi saatana. Nyt aukesi tuo toinenkin. Hehehe. Sitähän on liikkeellä sitten. Uskomatonta, yhtä aikaa aukesi nämä. No ei, eri päivänä tosi. Pakkanen on varmaan. Tää on löysä. Joku riähkä on käynyt naapurin käynyt aikaisemmassa. Kylläpäs uudestaan. No. Ylimännötä heilahtaa tuo äsken kiristetty. Joo. Säädetään. Kautetaan ja käännetään. Ei kun säädetään. Tuolle, että olet vaikka jonossa, tuolta kahden. No. Tulukkeen jonossa, niin otta pinossa, sanoo armeijassa yksi kaveri, kun oli nyrkkeilijä. Baarissa tuttu sinne äksini. Juu. Olipa helppo korjata tuossa. Kyllä nämä on tosi easyä vehkeä. Koslat. Joo, pitää nyt kiristää, kun kyllä se tuo lämmönvaihtelu, joten niin on tämän niin kuin avannut. Hetkähän, tuo tuntuu vähän sitten sille booria ollenkaan. Se on vaan kartio, joka tarttuu. No, onneksi en mä nyt paskaksi sillä, kun minä kuitenkin jonkun verran pyyhin tuolla yhdellä puolella. Räätis ilman suoritin pitäisi muistaa ostaa. Mä oon niin tukkosen olon, että minä en pää tuota paikallekaan. Se on tuosta. Ei se talvella tarvii sitä. Se on niin
Ei sinne pölyä mene. Kesällä pitää kyllä olla. Tuossa vilikuttaa tuo tämä avausmekanismin tämä boksi. Tuo on minun laittama. Se ei alun perin aa kiinni kuin sähköisesti tuo luukku. No eipä sitten kun muovipaneelit paikalle. Ei olisi tarvinnut irrottaa oikeasti yhtään mitään. Voi ei vitsi. Ei nämä olekaan pahaa tämän tiivisteen kanssa. Hätäiselle miehelle semmonen räppilääminen, että ei ne niinku oppa haat nekään. Jotenkin tuolle. Tää tuo tuonne. Tämä... Veikkoon, että jotkut kun ehtii vikkoa aatosta, että joku läpäättää, niin voi hyvinkin olla tuo. Ja sitten oli toinen, täällä on tämän pehmusteen alla on tuolla niin kuin montussa tuo semmoinen hinauslenkki, minkä saa tänne keollaan johonkin kohtaan ruuvattua. Niin se pomppi ihan oikeasti meille. Tuntuu, että on koiran luu väliä. Silloin kun tämä auto tuli meille. Eikö se tuo pitää olla? Tuolla johovalla. Niin aika paljon fiilis muuttui, kun minä panin pajamies pipon sisään sen hinauslenkin ja panin siihen samaan kolloon takaisin. Vitsi, kun ei tuossa se kuuluu. Nämä on vähän tämmöiset rönttelöt. Tämä on tuohon noin. No kyllä nyt kiemurtellaan. Tällä lailla. Minäpä ruppeen nysveemään tätä. Noniin. Taas luotin tuohon, että kamera käynnistyi, kun painan napista, mutta... Olin sanomassa äsken, että ei auennut tuo avaimesta, niin kun ei jaksanut aueta. Nyt kun se on käynyt aakin, niin kokeilla uudestaan. Just ja just. Pikkusen on jääkkä kohta tuossa. Pitäisiköhän panna erittäin suorituskykyistä voiteluainetta niin tuohon saranoihin. Tuohonkin laita. Ei kun se tuolta välistä liikkuu. Noi. Tuo nyt ei voi aistaa. Nonni. Ja kiinni. Joo. Hyvä, remontti tehty. Taas voi ajella huollon väliin.